terve. Nyt ruvetaan höyläämään höylähirttä. Tämän näköistä palakkia. Niin tässä kärryssä on osa ja toisessa kärryssä on sitten lisää. Tämä on nyt jo kertaalleen on tämä höylä. Ylä- ja alapinna on jo työntänyt tuolta läpi. Pakko 2 kertaan vettä, kun se on tämmönen parru, kun se kotioloissa kuivataan. Niin. Ja nyt oli niin raaka tuo kevät, että oli pitkään kuivaa. Niin sehän vääntyy vaikka minkälaiselle mutkalle ja joinkkelille. Ja tulee sitten noita halkeamia, niin sehän muuttaa niin paljon muotoaan tuo palakki. Niin siitä on 8 milliä nyt höylätty pois ja sillä saa vähän oijottuakin niitä pahimpia rupeleita. Ja nyt kun se työnnetään sitten toisen kerran, höylätään pontit tänne sivuille, niin saadaan sitten niistä niin hyvä materiaali kuin on mahdollista saada. Tuota siellä joku syrjäsilmällä katsoo tuota halontekokonetta. Ei tehdä vielä tällä videolla sitä. Sekin siitä valmistuu, mutta ootelkaahan vielä. Tehdään nyt näitä niin sanotusti tärkeämpiä hommia ensin. Me on täällä höylät ajellut iskuun ja sääjellyt terät. Tämän näköistä siitä sitten tulee. Siitä on mukava ruveta sitten latomaan seinään. Ei mitään, pistellään kohta höylät käyntiin. Tämmöiseltä näyttää sitten terävarustus. Tämä siellä pyörii melko lujasti. Itse tämä murkula, niin tätä sanotaan turvakursoksi. Tässä on sitten terälaput. Se on 8 milliä vahva HSS-terästä. Tämä puoli tekee sen urospontin sitten. Ja tämä on niinku tulee uritettu ja tässä turvakursossa on urat, niin sen saa niin tiukkaan sinne tuolta kiristeltyä. Ja se on helppo sitten säätää siinä pystysuunnassa nämä laput kohdalle. Lasin päällä minä olen nämä niin kuin säätänyt, aina pannut tähän jonkun tulukin väliin. Ne on niin kuin molemmat laput sitten aina niin kuin samalla korkeudella ja tietenkin tälle naarasponttisarjalle sama homma. Se pyörii tällä toisella puolella. Joo, Malmin terää nämä toimitti. Oli nopea toimitus, että kiitos vaan sinne. Ja tuntuu terässä olevan. Näillä on lysti liipasta.
sitten vähän juttua noista terien säätöistä. Tännehän ammattimiehethän ne sanoo tälliajoksi sitä. Tässä nyt nähdään, kun minä olen lähtenyt tätä säätelemään, että siellähän ei ole kaikki jutut kunnossa. Tuossa on sitten sen näköistä, että siellä pitäisi olla, tai ei pitäisi olla, vaan siellä on. Siellä on kaikki niin kuin justiin. Eli uros- ja naaraspontti kohtaa toisensa ja nämä sivut kulkee samassa linjassa, niin se tarkoittaa sitä, että tämä hirren täytyy täsmätä sitten ihan sama kummin päin se sinne pannaan aina seuraavan selkään, niin siellä pitää olla edelleen nämä joka ikinen paikka kohdillaan. Uros- ja naaraspontit ja sivut kulkea samaa linjaa. Niin siellä muuten näkyy kaikki virheet, kun se lähdetään sitten kassaamaan. Siinä on lopputulos, siellä on kaikki kohdillaan, mutta tässä niin se on kuitenkin, kun siellä on kova miettiminen, kun alaterä syö puuta ja yläterä syö puuta ja sitten nämä uros- ja naaraspontti, että ne on niin kuin samalla korkeudella tuolla sitten. Niin siinä saa vähän aikaa äimäillä ja raappia ja pyöritellä pipoa päässä, mutta kyllä ne sinne saa. Ja nyt sain suhteellisen vähällä vaivalla, että varmaan alta 10 metriä tarvii vaan lykätä palakkia tuosta läpi, niin sai sitten säijeltyä sen kohdilleen. Ja muutenkin niin tämä höylähirsi, niin tämä on varmaan niitä, ja varmaan onkin rantuimpia höylättäviä just sen takia, että sinne saat niin kuin kaikki täsmäämään sitten. Tuolla molemmat puolet on niin kuin identtiset sitten ja se passaa aina sinne toisen selkään. Mutta ei mitään, nyt on lysti liipasta, kun sillä on kaikki kohdillaan. Tämä vahvuus on 95 kertaa 125, niin tätä on jo varmaan rohkeimmat uskaltaa sanoa hirreksi. Ei mitään, laitetaan kohta taas myllyt pyörimään. Mulla on siellä joku 140 hirttä tai palakkia vielä jäljellä, niin siinä hiki valuu. Ja tämä kasa. Se on jos sahatessa tulee sitä purua, vaan kyllä sitä tulee höylätessäkin. Tai mitään, sen kanssa pärjää, niin siitä pitää tehdä pururata näistä. Saa sitten ruveta sivakoimaan talvella. Tämän näköistä. Niin on. Lysti ruveta sitten losauttelemaan aina toistensa selkään. Siltä se näyttää. Silloin 3 millin eristeura on tuolla. Kyllä se siitä. Kärry on tyhjä. Ja höylä-ääni on vaije. Ei kaikki puru kerennyt noihin putkiin. Tai ei sen väliä. Se on helppo siitä imuroida tuo puru pois. Joo, vehkeet pelasi. Kerran piti hitsata. Ei ollut iso hitsaus, niin siitäkin selvitti. Ja kahvit kerettiin yhdessä välissä juua. Hirsiä on iso läjän. Onko se mukava katsella tämmöstä nippua? Kyllä sieltä mutkat oikeesi. Melko lailla. On niistä mukava ruveta sitten rakentamaan. Tämmönen video tällä kertaa. Katsotaan sitten mitä näistä tehdään.